työllistymistä heikentävinä tekijöinä tai siihen kokonaisuuteen vaikuttavina tekijöinä voisi sanoa sen, että palkka ja työtulo ei kata niitä kuluja ja menoja, joita aiheutuu ennen kaikkea keskipalkkasillakaan aloilla. Ja se, että jos joutuu vielä tehdä osittaista työaikaa, niin se tulo on vielä pienempi. Ja silloin voi sanoa, että jotkut yksinhuoltajat sanoo sitä, että joutuu tehdä useampaakin työtä, jotta saa kaikki kulut ja kustannukset maksettua. Ja se on taas sitten pois sieltä yhteisestä lasten kanssa olevasta ajasta, ja taas sitten sinne joudutaan miettiä ja kompensoida kaikkia muita asioita, kuka sitten huolehtii lapsista vanhemman töissä ollessa. Sitten pätkätyö on sellainen tekijä että kun ei voi tietää milloin töihin kutsutaan, mikä on työstä tuleva toimeentulo ja miten se vaikuttaa taas sitten muihin maksettaviin etuksiin.